kestää aikaa. Se on kuule käynyt niin, että talvi on taittunut kevääseen ja kyllä tää kevätkin ehkä alkaa niinku vähitellen taittumaan kesään päin. Täällähän linnut sirkuttelee ja luonto heräilee henkiin. Meillä on tänään Topin kanssa semmonen epistola, että me hankitaan autoon lisää vauhtia laittamalla spoiler. Ja tässähän kävi semmonen juttu vielä, että niin, meillähän meni tosissaankin, tai me laitettiin meille uudet jouset tossa. Oliko se nyt ennen Kontiolahtea laitettiin uudet jouset alle? Niin nuo. Niin. Yhden kerran testattiin ja uusi Kontiolahti. Joo. Eli näillä on ehkä ajettu 50 EK-kilsaa suurin piirtein. Molemmat jouset poikki. Takajousi, kynäjousi. Onks kokemusta tämmöstä? Ihan samasta kohtiin napsatti jouset poikki. Laita kommenttia, jos sinun mielestä on ihmeellistä. Meidän mielestä oli ihmeellistä. Mutta, mitäs siellä nyt on alla? Siellä on Lautamäeltä tilattiin semmoset progressiiviset. Kuinka pitkät ne nyt olikaan? 380. Jees, niin semmoset niin jouset on nyt siellä paikallaan. Ja tossa muuten hei, kun oli hiljattain, tovi sitten, niin laiteltiin näitä rammauntteja paikalleen. Niin oli silloin laittamatta tää pädi paikalleen tässä. Tässä muuten nyt näkee tää, minkälainen on tää rammountin päditeline. Eli se teline oli viimeksi paikalla ja tässä nyt on pädi paikallaan. Ja kun tässä on nää kuminauhat tulee tätä kulmista, niin tää on oikeesti täällä sitten niinku napakasti paikallaan eikä muuten lähde yhtään mihinkään. Eli jos tarvit rammautteja, niin edelleenkin vielä Automasan verkkokaupassa koodilla Rassaville saa 10% alennusta. Niin ei muuta kuin kipinkapi sieltä ostamaan rammautteja. Ja jos et vielä tiedä mistä on kyse, niin käy katsomassa aikaisempi video. Mä laitan tonne kuvaukseen siitä linkin, niin näet, että miten näppäriä nämä rammautit on. Mut hei, tervetuloa videon pariin. Nyt aletaan heittelee spoikkaa paikalleen, ja kun on saatu se paikalleen, niin sit lähdetään käymään vähän testaamassa autoa. Siinäkö se olisi? Tommonen spoikka meinattiin laittaa Pemarin paikalle. Ollaan milliin sisään jo ehkä. Tokihan se vielä maalataan tossa. Tää oli siis semmonen... Eiks tääkin ollut Lautamäeltä? Oli. Niin Lautamäeltä tilattu. Tää oli semmonen yleismallispoikka, niin täältähän on siis molemmista päistä. Me taiti ottaa 3 senttiä. 9 senttiä yhteensä. 9 senttiä yhteensä otettiin pois. Joo, ja sitten pikkusen tätä jalkaa jouduttiin muokkaa erinäköiseksi. Mut kyllähän se siihen istuu. Mitä tykkäät? Sopiiko se tähän autoon? Tosta vielä pitää nostaa keskimmäisestä evistä, ottaa tuolta vähän sen. Muuten raapii tällä hetkellä kontin pintaa koko ajan. Otetaan niistä vähän pois, porataan reijät paikalle ja heitetään poikka siihen, niin päästään tänään tekemään aerodynaaminen testi. Lähellekään samalla. Ei kyllä tullut. No. Mehän tehtiin tässä Topinkaan
Topilla on tommonen aerodynamiikan erikoistutkinto, minkä se on koulussa käynyt, niin Topi teki laskelmat siitä, että minkälaiset pienet palaset tosta pitää ottaa pois, jotta se on just täydellinen. Niin kuitenkaan niin kun... Kato, se ottaa velkin kiinni. Molemmat. Joo. Joo, siitä pitää ottaa aika paljon pois. Joo. Noniin. Ei muuta kuin ottamaan vaan reilummin pois. Noniin. Tehdään uudet laskelmat, jotta saadaan nyt toi puoli senttiä pois siitä. Vittu. Just kevennettiin meidän takapäätä. Topi teki tuossa tarkentavat laskelmat, että nyt tuo takasiiven aerodynamiikan myötä niin meillä on takaluukussa pikkusen liikaa painoa. Eli tämä oli muistaakseni, sanot, että oli 28 grammaa. Joo. 28 grammaa lähti tällä paloilla painoa. Nyt on sitten balanssissa tuon takasiiven kanssa. Näin se menee, kun ammattilaiset on asiat. Onkohan meillä muuten tänään niin nälkä, että meidän pitää käydä GP-grillillä syömässä. Niin. Sehän on ihan mahdollista. Se voisi olla. Hei, käy muuten sekin GP-grillillä syömässä. Se on hyvä paikka. Tuolla on hyvät ruuat. No niin, ei muuta kuin pannaan poikka paikalle. Ai se on aika hyvä. Siis oikeesti sitähän tuli ihan pirskalle hyvä. En tiedä vaan, että pitääkö olla huolissaan, kun Topi toivoisi, että meidän auto huohottaisi enää. Kuulemma ei. Bensatankki ei huohota tarpeeksi hyvin. Onks väliä, että millä tavalla, minkälaista huohotusta haluat? Sellaista perinteistä vai? Semmoista normaalia huohotusta. Normaalia huohotusta. Hei, jos sulla sattuu olemaan kokemus tuommoista normaalista huohotuksesta, niin tai jos sulla on myynnissä yksi ylimääräinen normaali huohotus, niin me voitais ostaa semmonen. Halvalla tietenkin. Joo. Mutta hei, nyt vähän bensaa koneeseen, tankkiin ja sit lähdetään pätkälle. Täällä on vähän tullut vettä, niin vähän kyllä arveluttaa, että missäköhän kunnossa meidän reenipätkä on näin märkänä, mutta sepä selviää kohta. Mennään katsomaan ja yritetään joka tapauksessa. Ralliromantiikka. Roiskeläppä pizzaa ja odotellaan, että ulkona sade loppuu. Pääsit reenaamaan. Joo.
jonkun verran on nimismiehen kiharit näkee tuossa niin ravista. Joo. Mä tiedän autoa aina perässä. Mikä fiilis jäi tämän päivän treeneistä? Hyvä. Tänään oli hyvä. Joo, se kyllä niinku tuntuikin tuossa kyyvissä ollessa aika hyvältä ja kuulosti siltä ja meno oli vähän sen olosta, että tää oli hyvä homma. Kiitos Kaimapojalle trailerin lainasta. Se oli ihan mahdottoman hyvä juttu. Päästiin hommiin. Ja jokos me uskalletaan kertoa, milloin meillä on seuraava ralli? No en tiedä. Ei me sitten vissi uskalletaan. No näyttää siltä, että kesäkuun loppupuolella ajetaan, mutta hiton kauas pitää taas lähteä. Mut sit mennään. Käy veikkaamassa, että mikä meillä on seuraavaksi ralliksi aiottuna, niin laita kommentti. Mut hei, kiitos, että jaksoit katsella tänne asti ja ei muuta kuin seuraava video. Se on moro.